Morjens kaikille. Tänään on taas tosi jännittävä päivä Pasipojan elämässä. Mä oon menossa hakeen autoa. Ja se on mun ensimmäinen luksusauto. Se on 20 vuotta vanha. Ja 450 000 ajettu, eli ei mikään siinä mielessä luksusauto. Mutta joo, on mulla ollut aikaisemmin C-vitoinen, missä oli kaasunestejousitus, mutta tässä on nelivetotekniikkaa ja nahkapenkit ja sillä lailla, mutta jännittävää nähdä tosiaan, että mitä kaikkea on näin paljon ajetulla autolla, että kuinka kalliiksi tällainen voi tulla. Jännittävää.